Elikkä vaihtojännitteen perusasia on se, että se vaihtelee koko ajan. Mennään nollan molemmin puolin, plussaan ja miinuspuolelle. Elikkä tossahan me nähdään näppärä kuva tuommoista vaihtojännitteistä. Ja tossa on nyt verkkojännite kuvattu ja se vaihtelee 325 volttia plussapuolella ja sitten mennään miinuspuolelle 325. Huippujen ero on 650 volttia. Ja sitten sitä puhutaan, että se on 230 volttia vaihtojännitettä. Saattaa vaihdella jonkin verran jossakin paikoissa, mutta yleensä ottaa aika mukavasti kyllä nyky-Suomessa pysyntöä. Sitten puhutaan semmoista kuin tehollisarvosta, eli 230 volttia on se, mistä puhutaan yleensä. Tasajännitteisiä, tässä on se ero, että tasajännite on tasasta, se ei vaihtele, vaan se on ihan samanlaista koko ajan. Koko ajan. Vaihtosähkö varmaan on aika tuttua jokaiselle meistä. No jotain, mitä kokeessa joskus kysytään, kun tuo huippujännite, niin miten se pystytään laskemaan, niin se lasketaan tuollaisella kertoimella. Eli se tulee ihan tämmöistä sähkötekniikan jutuista, jota nyt ei kannata tässä vaiheessa niin hirveästi selitellä. Mutta se riittää, kun tietää, että huippujännite lasketaan kertomalla esimerkiksi 50 volttia tehollisarvoa 1,41, niin saadaan vastaukseksi noin 70 volttia. Tämmöisiä kysymyksiä joskus ja kokeissa saattaa tulla. Mainitaan myöskin oikein kerroin itse asiassa. Sillä ainakin minä olen aikaisemmin niitä laskenut. Oskilloskooppihan on semmoinen, missä pystyy sitten tarkastelemaan yleensäkin näitä vaihtojännitteitä paljon mukavammin ja näkee ihan oikeasti, että minkälaisia ne sitten on. Sitten siihen vaihtojännitteeseen liittyy tämmöinen komponentti, eli muuntaja, jossa on sitten rautasydän ja sitten siihen on käämitty erilaisista tai kuparilangoista yleensä tehty käämiä ja muuntaja toimii ainoastaan vaihtojännitteen. Rautasydän on sitten siinä keskellä. Ja muuntajan sisämenopuolta kutsutaan ensiöpuoleksi, eli tuolla vasemmalla puolella oleva. Ja sitten toisiopuoli on se, mistä se haluttu jännite saadaan ulos. Ja ulos tulevan jännitteen suuruuden määrää ensiö- ja toisiopuolen käämien kierrosten suhde. Eli mikä se suhde on niissä sisään menevässä ja ulos tulevassa. Tuossa on sitten esimerkki lasku tehty tuohon, että jos ensiöpuolen käämissä on esimerkiksi 4000 kierrosta ja toisiopuolen käämissä 500 kierrosta, kierrosten suhde on 4000 jaettuna 500, eli 8. Ja sitten jännitteiden suhde on sama kuin kierrosten suhde. Eli jos muuntajan ensiössä vaikuttaa 230 voltin vaihtojännite, niin toisiojännite on silloin 230 volttia jaettua 8, eli 28,75 volttia. Joskus on ollut tämmöisiä muuntajalaskuja, mitkä perustuu, että lasketaan näitä. Mä muistan, että semmoisiakin kysymyksiä on muutama kappale siinä. Mutta tämä on aika looginen juttu, eli näiden kierrosmäärien suhde vaikuttaa sitten siihen jännitteeseen myös. Ehkä tämä on jäänne siltä ajolta, kun radioamatöörit itse teki muuntajia aikoinaan omiin laitteisiinsa. Sitten jos te rupeatte rakentelemaan itse tämmöisiä omia laitteita, niin silloin kannattaa tosi tarkkaan katella ja mittailla sitten näitä muuntajia. Siellä on usein useampia ulosottoja.
niissä muuntajissa ja mittarilla se homma selviää sitten kyllä oikein mukavasti. Ja siellä toisiossa voi muun muassa olla keskiulosotto, jonka avulla toisiojännite saadaan puolitettua, eli otetaan puolesta välistä ja sieltä toisesta päästä sitten ulosotto, siitä ne jännite putoaa puoleen. No sitten on seuraava tehtävä tuossa, että muuntajan ensiojännite on 230 volttia, toisiojännite 24 volttia. Toisiojen käämissä on 167 kierrosta ja nyt pitäisi laskea sitten ensiokäämin kierrosten lukumäärä. No tietysti ensihän ratkaisussa ruvetaan laskemaan sitä jännitteiden suhdetta, eli 230 volttia jaetaan sillä 24 voltilla, niin saadaan 9,6. No, tästähän me opittiin jo aikaisemmin, että kierrosmäärien suhde on ihan sama. Eli ensiokäämissä on silloin 9,6 kertaa 167, eli noin 1600 kierrosta. Aika simppeliä matematiikkaa. Käytännössähän muuntajissa on jonkin verran häviöitä, mutta tämmöisissä peruslaskuissa, että päästään sille oikealle tontille, niin ei oteta näitä häviöitä huomioon. Vähän keventää, että tulee lämmin, vaikka ei tee mitään. Okei. Sitten muuntajan tehokeston määrää rautasydämen poikkileikkauksen pinta-ala. Ja semmoisia muuntajia, mistä otetaan paljon virtaa, ovat suuria ja painavia. Tämä, joskus ennen vanhaa kaikki laitteet oli suuria ja painavia, koska niissä oli isot rautasydän muuntajat. Nykytekniikassa on menty sitten hakkurivirtalähteisiin, jossa ei ole perinteisiä muuntajia, eli saatu paljon näppärämmin niitä jännitteitä sitten muunneltua. Ongelmaksi on tullut sitten vaan, että hakkurit tuppaa vähän häiritsemään. Niissä on tiettyjä taajuusongelmia. Heräskö kysymyksiä muuntajien suhteen? Hyvin yksinkertaista matematiikkaa, kierrosmäärät ovat oikeastaan samantapaisessa suhteessa, kun on jännitteet keskenään. Tuollaisilla laskuilla ihan hyvin pärjäilee sitten. Okei. Sitten päästään vähän mittaamiseen. Yleismittari on tuommoinen ihan joka kodin, joka miehen, tee se itse miehen hyvä laite, mikä on hyvä olla olemassa. Ja näitähän on sitten monenlaisia, on kalliita ammattimittareita ja sitten kiinalaisia halvempia mittareita, jotka on osoittautuneet yllättävän hyviksi kiinalaisetkin. Niillä pärjää oikein mukavasti. Ja niillä voidaan sitten mitata virtaa, eli amppeereita, jännitettä, volttia, resistanssia. Siinä pitäisi olla varmaan ohmin merkki tossa. Jaha, avomittariksi. No ehkä se mittari avo tulee, saattaa tulla sieltäkin myöskin, että joskus oli sellainen kuuluisa mittarimerkki nimeltä avo, joka on vieläkin erittäin hyvä. Ja himoittu. Se on himoittu. Siinä on yksi hyvä puoli, että siinä on erittäin vaikea polttaa sitä sulaketta, kun siinä on tämmöinen palautuva sulake, eli jos sattuu tekemään jonkun virhejutun, niin se pystyy palauttamaan. Hyvä tarkkuus ja helppo kalibroida. Mittareita on kahta päätyyppiä, eli digitaaliset numeronäytölliset mittarit, joilla pärjää tuommoisessa ihan normaali toiminnassa vallan mainiosti, että no mulla oikeastaan ei ole tullut eteen semmoista tilannetta, että ne olisi pärjännyt.
pärjännyt digitaalisella mittarilla. Tämmöisessä normaali toiminnassa. Analogimittarit sitten, eli viisarinäytölliset, niin ne on erittäin hyviä sitten siinä vaiheessa, kun joutuu säätämään esimerkiksi jotakin tiettyä tarkkaa jännitettä, niin jotain potikkaa sä säätelet, niin silloin kannattaa ehdottomasti olla analogimittari. Siinä on muuten tosi vaikea nähdä, että mihin suuntaan pitäisi kääntää ja kuinka se homma sujuu. Helpottaa työskentelyä. Molemmat on hyviä. Ja varsinkin jos saa jostain sen vähän vanhemman analogiamittarin hommattua edullisesti, niin kannattaa ottaa talteen. On erittäin hyvä laite. Noin. Ja miten sitten sitä jännitettä mitataan? Jännite mitataan kytkemällä mittarin rinnan, eli tuossa on piirretty nyt tuommoinen virtalähde vasemmalle puolelle, sitten siinä on mittari piirretty ja sitten on lamppu tuossa oikealla puolella. Ja sitten viereen on piirretty kytkentäkaavio, missä noin kaksi viivaa tuossa osoittaa sitä paristoa, eli virtalähdettä. Sitten se jännitemittari, no siinähän lukee voltti. Ja sitten se lamppu on tuolla. Eli rinnakkain tuon lampun kanssa mitataan sitten se jännite. Ja jännitealueella mittarin vastus on suuri, jotta itse mittari ei vaikuttaisi tulokseen. Joskus puhutaan myös sitä, että mitataan aina komponentin yli sitä jännitettä. Mutta tuo rinnan on se oikea tapa. Samasta asiasta kysyn. No virtamittaus sitten onkin ihan erilaista. Ja silloin, kun muistelette, miten ne komponentit, vastuksetkin laitettiin sarjaan, niin se pistetään ikään kuin mukaan tuohon virtapiiriin. Eli silloin me mennään siihen mukaan, missä se virta kulkee. Elikkä virtalähde on siinä vasemmalla, sitten on ylhäällä amperimittari, eli A ja lamppu. Ja silloin pystytään mittaamaan se tuossa piirissä kulkeva virta. Eli se virta kulkee silloin sen mittarin läpi. Jos virtamittarin asteikko ei riitä, virtamittausalueella asia voidaan kiertää niin sanotulla sivu- eli sunttivastuksella. Tämä on siinä tapauksessa, jos on niin suuria virtoja, mitä joudutaan mittaamaan. Annetaan sille virralle mahdollisuus jakautua, eli osa siitä virrasta menee. Esimerkiksi tähän laitettaisiin se vastus näin. Se olisi tässä yläpuolella. Ja osa siitä virrasta menisi sitä kautta, niin sitten me saataisiin mitattua. Jos sen mittarin mitta-alue esimerkiksi on vain 5 ampeeria, ja me joudutaan mittaamaan isompaa virtaa, niin osa annetaan mennä sitten sen vastuksen läpi. Tuolla on se sunttivastus. Silloin se virta jakaantuu tässä kohti. Osa menee sen amperimittarin läpi ja osa menee sitten sen vastuksen läpi. Ainoa vaan, että pitää nyt osata sitten laskea tässä, että paljonko sitä menee tuon vastuksen läpi ja paljonko se menee tästä läpi. Mutta siihen tässä kokeessa ei tarvitse sitä matematiikkaa osata, mutta sen pystyy laskemaan ihan täysin, koska muutenhan ei tiedä oikeasti, mikä se oikea virta on. Siinä on sunttivastus. Tuossa on sitten tuommoinen lausekin laitettu, eli jos piirilevyllä jotain komponentteja joudutte mittaamaan niiden kunnossaoloa, niin sieltä kannattaa katkaista sähköt ennen kuin me ette mittailee sinne mitään. Mutta tämä ei ole näin yksiselitteistä, kun tuossa kerrotaan, että joskus on tosi vaikea pystyä mittaamaan jotain tiettyä vastusta, ellei tiedä, miten se on kytketty sinne. Siinä saattaa muut komponentit vaikuttaa siihen mittaustulokseen. Paras tapa todeta komponentin oikeellisuus on se, että
jos ei silmämääräisesti näe, että se on rikki, niin ottaa se irti ja mitata se sitten. Varsinkin jos se on jossain monimutkaisessa yhteydessä. Nämä vähän tämmöisiä, vähän jo korkeammalle menevää elektroniikkaharrastus. Sitten on taajuusmittari. Ja taajuusmittarilla voidaan mitata moduloimattoman kantoalun taajuustarkasti. No mitä se tarkoittaa, se moduloimaton? Se tarkoittaa sitä, että siinä ei ole mitään informaatiota mukana vielä. Se on pelkästään sitä kantoaaltoa, eli joku vinkuna. Ja jos mä piirrän tuohon, minkälainen on se moduloimaton kantoaalto? Se voisi olla vaikka tämmöinen näin. Tuommoinen tolppa. Tuossa on moduloimaton kantoaalto. Sitten jos me lisätään siihen jotain modulaatioa, niin siitä tulisi vaikka tämän näköinen sitten näin. Ja se kantoaalto olisi silti ikään kuin tuossa. Me moduloidaan, me laitetaan puhe sinne mukaan. Nyt ton pystyy mittaamaan. Taajuusmittaa. Okei. Sitten puhutaan lähettimestä lähtevän virran mittausta. Se on erittäin hankalaa, mutta yksi keino mitata lähetyksen aikaansaama lämpö on termistorimittarilla. En ole ikinä eläessäni törmännyt kyseiseen mittariin. Oletko sä törmännyt koskaan? Joo, eli se lämpötila muuttuu lämpötilan suhteessa ja sitten se muuttaa niin kuin sitä vastusarvoa. Joo. Se on vastusmittauksena. Termoristimittari, mitä näissä mittapaikoissa on. Joo. Esimerkiksi voidaan hyvinkin pieniä tehoja, jos se lämpötila ei rohalla. Joo, kyllä. Mutta mä muistan hämärästi, että tämmöinenkin kysymys saattaa tulla eteen siellä. Semmoinen oli ainakin joskus siellä kysymyspankissa, että miten pystyt mittaamaan lähettimet ja lähtemän virran suuruuden. Ja sitten siellä oli niitä vastauksia ja yksi oli oikea ja sitten se termoristimittari. Tämmöinen kysymys on ollut. Mutta käytännössä niin on ihan ammattielektroniikkaa ja siellä vasta tulee eteen tällä. Nämä mittapaikat on sellaisia, eli tämmöisissä isoissa korjaamoissa, varsinkin puolustusvoimien korjaamoista mulla on kokemusta, niin siellä oli radiomittapaikat, missä sitten huolettiin armeijan laitteita. Niissä oli monenlaisia erilaisia mittareita. Kyllä sitä niin kuin lämpötilaa kompensaatiota käytetään termistoria. Kun lämpötila on muuttunut, niin se muuttaa sitten vastaavasti vastusarvoa. Joo, ja sillä sitten pystytään toteamaan se virta laskee siitä sitten, että paljonko se on se virta. Oskilloskoopista puhutaan sitten pikkusen kanssa, eli muistatte, että se näyttää sen jännitteen muodon. Ja jos se on tasajännitettä, niin se on ihan tasasta, eli se ei muutu, se amplitudi siinä. Amplitudihan tarkoittaa sitä signaalin voimakkuutta. Ja jos se on vaihtosähköä, niin silloinhan se vaihtelee sinikäyrällä, sinikäyrän näköistä, niin kuin tuolla näkyy. Siinä pystytään sitten mittaamaan jännitteen suuruus eli amplitudi ja myöskin sen taajuus sitten, koska se on aikasidonnainen se oskilloskoopin mittaus. Jotkut oskilloskoopit näyttää suoraan signaalitaajuuden, mutta vähän yksinkertaisemmat, niin niissä joudutaan sitä laskemaan, että montako ruutua on yksi aallon pituus. Okei, sitten tulee elektroniikan komponentteja. Näitä me oikeastaan sivuttiin jo siinä vaiheessa, kun laskeskeltiin näitä vastuksia sarjassa ja rinnan. Eli vastushan vastustaa sitä sähkövirtaa ja sitten lämpönä menee sitten se vastustus taivaalle. Ja näitä sitten pystyy osteskelemaan elektroniikkaliikkeistä.
aika harvassa kyllä Suomen maassa nykyään on tämmöisiä liikkeitä. Netistä saa. Netistä saa, ulkomaalta tulee, ne on aika suuria firmoja. Ihan suomalaisia esimerkiksi. Joo. Niin on, kyllä mäkin olen tuossa työmaalle ostiskellut kyllä. Ei ihan maitokaupasta saa. Okei. Ja vastuksistahan meillä tuli jo siinä edellisessä, että minkä kokoisia ne on kilo-omeja tai mega-omeja tai vähän pienempiä. Kyllä se varmaan on vielä tarkka. Ja sitten tulee uusi komponentti, kondensaattori muistaakseni. Tätä ei vielä meillä ole ollut. Ja kondensaattoreita on monenlaisia, niin kuin tuossa kuvassa näkyy. Siinä on hyvin pieniä ja sitten on suurempia, eli toi iso möykky tuossa, musta, on elektrolyyttikondensaattori, niin kuin varmaan toi vieressä oleva, myöskin toi oikealla oleva. Ja sitten toi laatikko taitaa olla ihan tämmönen polyesterikondensaattori, ja sitten noi pienemmät, mitä näkyy tuskin tuossa, niin on sitten keraamisia kondensaattoreita. Kondensaattorin ominaisuus on se, että se on ikään kuin energiavarasto, eli siellä on pari metallilevyä, jotka laitetaan lähelle toisiaan, ja sinne kun tulee jännitettä, niin se ikään kuin varastoi sitä jännitettä itseensä. Ja mitä suurempi koko, niin sen suurempi on sitten se varautumisen määrä. Varauskykyä kutsutaan kapasitanssiksi ja sitä mitataan faradeina. Ja faradi on tosi iso yksikkö, eli mä en ole koskaan nähnyt yhden faradin kondensaattoria. Jotkut on kuulemma nähnyt, mutta minä en ole nähnyt. Niitä käytetään ikään kuin backup-batterin asemasta. Joo. Juuri tämä varauskyky. Jännite on hyvin pieni kyllä. Kyllä joo. Eli saadaan hetkeksi aikaa ylläpidettyä se jännite sitten sillä tasolla, että laite pystyy toimimaan. Se lyhytaikaisten sähkökatkosten aikana. Ennen hurinaita, just tämä verkko, muuntaja tuleva verkko hurinaa suoratettiin. Joo, suoratuskokin. Niin. Kyllä. Sillä saadaan puhtaampi sähkö sitten ulos siitä virtalähteestä. Mut yleisimmät yksiköt on mikrofaradeja. Näkyy tuossa. Ja sitten on myöskin nanofaradia ja pikofaradia. Nämä on ne kaikista yleisimmät. Mikro, nano ja piko. Ja tossa puhutaan sitten, niin kuin mä äsken näytin teille, niin jos kondensaattoreista, niin yksi tärkeä asia, mihin kannattaa todella sitten kiinnittää huomiota, on nämä elektrolyyttikapasitorit, eli ne on pyöreät, musta tuolla keskellä, niin ne kannattaa ja pitää aina kytkeä oikein päin. Niissä on aina merkitty plus- ja miinusnapa, eli tossakin pelkossa näkyy tuossa mustassa toi valkoinen viiva ja siinä on miinuksia, eli miinusnapa on merkattu. No ura on vielä mikään tuossa. Tuossa ylemmässä taitaa olla ura tuolla toisessa päässä sitten. Mutta aina on mitä pienempi elko tai yleensä nuo tynnyrimalliset elkot, niin niissä on aina merkattu se miinuspuoli. Ja sitten se saattaa räjähtää, jos se laittaa väärinpäin. Mä olen ollut opettamassa tuolla elektroniikkaa yli 10 vuotta. Kerran on tapahtunut näin, että on saatu räjäytettyä konkka. Ja siitä tuli niin paha haju, että tunnin verran ainakin tuuletettiin luokkaa. Ei voinut olla siellä. Ei kannata. Kannattaa olla tarkka. Myöskin kondensaattoreissa on yksi sellainen vaarallinen ominaisuus, eli nehän varastoi sitä energiaa. Ja silloin kun laitteesta otetaan
käyttösähkö pois, niin se varaus jää sinne kondensaattoriin ja se pikkuhiljaa purkautuu sieltä pois. Olette varmaan huomannut, kun kytkette joku laitteen pois, niin se valo palaa silti aika pitkään siinä ennen kuin se sitten varsinaisesti hiipuu se laite. Näissä kannattaa olla tosi varovainen näiden isompien kondensaattoreiden. Sieltä voi saada sitten, jos menee korjaamaan tai tekemään jotakin, niin sähköiskuja. Olen itse saanut sähköiskun YK-radioasemalla. Lähetin jostain syystä, lopetti toimintansa ja mä olin yksin töissä ja mä rupesin sitten, otin auki sen ja siellä oli rakali sellainen iso laite ja mä aukasin sitten sen koko härveli ja siinä on turvakytkin, eli se kytkee sähköt pois sieltä. Sä et saa auki sitä muuten sitä laitetta. Mä vedin sen kaapin auki ja arvasin, että siellä on tasasuuntaus, kutket on varmaan mennyt rikki, että se oli niin vanha laite. Mä niitä rupesin vaihtaa sitten ja jossain vaiheessa mä heräsin lattialta. Olin selälläni lattialla ja mietin, että mitä tapahtui. En ollut muistanut purkaa niitä konkkia ja jossain vaiheessa mä osuin sitten, että siellä on isot kondensaattorit siellä poverin puolella. Mä täräytin siitä yhteen tälli. Eikä ollut leiden vastuksia sitten. Ei, mä olin liian nopea, se ei kerinyt purkaa. Niin se on suojaukset yleensä näissä kaikissa, mutta jos sä menet liian äkkiä sinne, ne ei kerkeä purkautua. Mut siinä mä opin kyllä sen, että kannattaa olla varovainen. Sitten kondensaattorithan pystyy purkamaan ja kokeilemaan, että se on varmasti jännitteetön sitten. Ja huolellisuus sitten, ei ole koskaan ei saada kiire. No ehkä te nyt muistatte, että kondensaattorit on vaarallisia. Kondensaattoreissahan se perustui se varauskyky siihen, että niitä levyjä olisi, isompia levyjä tai paljon levyjä, niin se varauskyky kasvaa. Ja silloinhan tässä on tämä laskukaava on pikkusen toisenlainen, oikeastaan vastakkainen kuin niillä vastuksilla. Eli silloin kun kondensaattorit kytketään rinnan, niin se varauskyky kasvaa. Eli kokonaiskapasiteetti lasketaan silloin, että esimerkiksi tuossa tapauksessa 10 mikrofaradia lisätään 30 mikrofaradia, saadaan 40 mikrofaradia. Sitten kun niitä kytketään sarjaan, niin varautuminen pienenee. Ja silloin lasketaan samalla tavalla, ne vastukset laskettiin silloin rinnan, niin 1/10 plus 1/30, sieltä se käänteisluku, niin saadaan kokonaiskapasitanssiksi 7,5 mikrofaradia. Ja tuossa on kanssa hyvä muistaa, että se on aina pienempi kuin se pienin osakapasitanssi. Kokeissa saattaa olla muutama lasku kondensaattoreista. Kondensaattorilla on hyvä ominaisuus, mitä käytetään myös paljon tämmöisten radiolaitteiden tekemisessä. Kondensaattori ei päästä tasavirtaa lävitse. Mutta vaihtovirralle se aiheuttaa vastuksen, jonka suuruus riippuu kondensaattorin suuruudesta ja vaihtovirran taajuudesta. Eli vaihtovirta pääsee siitä läpi tietyllä vastuksella, mutta tasavirta ei pääse tietyssä tapauksessa. Okei. Sitten mennään Kelaan. Ja siinä on sitten kerrottu, että kun lankaa käämitään rullalle, vierekkäin tai päällekkäin, niin syntyypi kela. Tasavirralle kela ei aiheuta minkäänlaista vastusta, mutta vaihtovirtaa se vastustaa sitä enemmän, mitä suurempi on värähtelytaajuus ja kelan suuruus.
Mutta kela suuruus, eli se induktanssi, mitataan henreinä. Ja sen yksikön kuvaus on tuo H. Ja jälleen kerran, niin kuin niissä Faradeissakin, niin tuo yksi henri on tosi iso yksikkö. Ja yleensä käytössä on millihenri tai mikrohenri. Ja siihen induktanssiin vaikuttaa sitten kierrosten määrä. Ja kelan halkaisia, sydänaineen materiaalit. Ja keloja saadaan myöskin sekä että ilmaeristeinä tai rautasydämisinä. Radioamatööritouhuissa käytetään hyvin paljon noissa antennihommissa tämmöisiä ilmaeristeisiä keloja ja sitten näitä rautasydämisiä tämmöisiä käytetään sitten enemmänkin näissä radioissa itsessään. Yksi semmoinen juttu, mitä monet ei usko, on olemassa sellaisia jatkojohtoja, mitkä on sellaisella kelalla ja ihmiset ei tajua sitä, että se kannattaa aina purkaa se koko kela sieltä pois. Eli meillä töissä oli tämmöinen käsin kelattava rautanaulassa. Joo. Aikumassa ei ole, se ei ollut kokonaan kelattu. Se suli se kaapeli päästä päähän. Joo. Kyllä. Näin voi, saattaa käydä. Siellä ei ollut siitä, kun niin se on 150-wattinen valo heti siellä toisessa. Joo. Se on yllättävä vaikutus sille kelalle. Joo. Se on just niin kuin sanotaan vaihtosähköön. Joo. Näin siinä käy. Siinä, että se lämpö ei pääse pakenemaan silloin, kun se on kelattu. Niin se oli ihan päästä päähän. Se kerran höyrähti, vaan semmoinen sininen savu nousi ja se oli aivan sulannut. Joo. Ja silloin, kun se vastustaa sitä vaihtovirtaa, niin sehän silloin tekee lämpöä sinne. Eli silloin tulee se lämpöilmiö, niin kuin teillekin kävi, että se suli. Joo. Mun kaveri oli tuossa Hämeenlinnassa keskiaikamarkkinoilla, niin oli kans jotain sellaisia juttuja, mitä ne laittoi sinne keittiöpuolelle. Ja siellä mainittiin niissä keloissa, että paljonko saa kuormittaa, jos jätät sitä osan sinne kiepille, eli siihen kelaan. Oli oikein mainittu. Hän ei uskonut sitä, hän pisti enemmän kuormaa perään. Kunnes sitten meni kokeilemaan, että miten kuuma se oli se kela. Se oli aivan kuuma, niin äkkiä laitteet pois päältä ja kelasivat pois. Sama juttu on pölyimurissa, jos jätät sinne, niin kyllä lämpeni. Ihan tämmöisiä käytännön juttuja. Siinä se huomaa, että kyllä sitä vastusta siellä tulee. Okei. Sitten tuolla puhutaan myöskin noita lankojen mutkittelusta laitteen sisällä. Tämä tarkoittaa lähinnä sitä, että jos pistää niitä nippuun sinne sillä lailla, sumputtaa. Se on silloin vähän ongelmaa, mutta ei mikään tämmöinen näillä meidän taajuuksilla. Sitten kun mennään korkeimmille taajuuksille, tuonne gigahertseille, mistä se Markokin tuossa puhelikossa aluksi, niin siellä rupeaa vaikuttaa sitten melkein kaikki asiat. Mutta on tosi tarkkaa tuo. Keloja kytketään harvoin sarjaa tai rinnan. Mutta silloin niitä lasketaan ihan samalla tavalla kuin vastuksia. Eli nythän jäi varmaan mieleen se, että miten se toimii toi kela, niin hyvä yhteys on siihen vastukseen sitten. Okei. Mitäs sitten seuraavana komponenttina tulee diodi? No nämä on semmoisia komponentteja, mitä saattaa tämmöinen perusradioamatööri joutua vaihteleekin joskus jossakin pikkuvirtalähteessä, saattaa diodi poksahtaa tai muussa yksinkertaisessa laitteessa, niin ne on helppo todeta, missä ne on ja yleensä merkattukin, eli pystyy sitten vaihtamaan semmoisen sille, kun vaan löytää oikeanlaisen. Diodin idea on, että se kytketään yleensä päästösuuntaan ja se virta kulkee siinä vaan toiseen suuntaan. Ja se estosuunta on merkattu tuollaisella rinkulalla siellä komponentin toisessa päässä. Tuossa kuvassa vasemmalla puolella, että se diodi on kytketty päästösuuntaan, niin lamppu palaa komiasti. Ja sitten kun se kytketään toisinpäin, niin eipäs virta kuljekaan.
Diodien avulla se vaihtovirta saadaan muutetuksi tasavirraksi, koska diodi estää virran suunnan muuttumisen. Tätä kutsutaan tasasuuntaukseksi. Sitten me päästään tässä vähän virtalähteeseen seuraavaksi. Eli nyt me oikeastaan käsiteltiin tämmöiset virtalähteen perusasiat. Ja voitaisiin sitten vaikka rakentaa virtalähde, joka muuntaisi 230 volttia vaihtojännitteen pieneksi tasajännitteeksi. No meillä on tuolla sitten esimerkiksi sellainen muuntaja, jossa ensiöpuolelle tulee 230 volttia ja sitten se pienennetään pienemmäksi vaihtojännitteeksi. Tuossa kohtaa siellä toisiopuolella, siellä on joku 24 volttia esimerkiksi, voisi olla vaihtojännitettä. Ja tuossa muuntajan alapuolella näkyy se oskilloskooppikuva, eli se vaihtelee nollan molemmin puolin se jännite tuossa, komeeta sinikäyrä. Sitten meillä on tasasuuntaussilta, ja siihen on 4 diodia laitettu, ja sillä me saadaan muunnettua toi vaihtosähkö tasajännitteeksi, niin sanotuksi möykkysähköksi. Eli siinä päästetään aina niitä puolijaksoja. Se toinen puolijakso vaihtaa sitten puolta noiden diodin kanssa, koska se päästää vaan sen positiivisen jakson sieltä läpi. Negatiiviselta puolelta ei pääse mitään. Mut vielä se ei ole sen näköistä, että sitä voitaisiin syöttää jonkin vaan me laitetaan siihen sitten vielä tuo kondensaattori. Ja sen kondensaattorin ominaisuushan oli se, että se ikään kuin varastoi sitä jännitettä ja itseensä. Tuossahan se lukeekin, että se varautuu jokaisen huippujännitteen kohdalla maksimiinsa, eikä ehdi purkautua ennen seuraavaa huippua, joten kondensaattori tasoittaa jännitettä. Tuossa me nähdään sitten se kuva sitten, minkälaista se on, eli hyvin paljon tasaisempaa on jännite sitten. Ja mitä paremmin suoratetaan tämä möykkyisyys pois siitä, niin sen parempi laatustaan sitten se tasaisempi. Ja se pikkusen vaihtelee aina, mutta tietyissä hyväksyttävissä rajoissa. Sitten katsotaan tuommoinen valodiodi, eli ledi. Ja tämähän on nykyään aika tuttu jo kaikille. Ledit ovat tulleet meidän valaistukseen. Täällä ei vielä näy ledivaloja missään, mutta monessa paikassa näkyy jo autossakin. Mullakin on autossa jo ledivaloja. Ja ideana on se, että ledi on oikeastaan samalla niin kuin diodi, eli tiettyyn suuntaan pitää päästää sitä virtaa läpi. Toisinpäin ei päästä. Ledessä on myöskin merkattu napaisuus. Ja muistaakseni se pitempi johdin on plussapuoli. Ledeillä on yksi huono ominaisuus. Ne vaatii aina etuvastuksen, eli jos ei etuvastusta laita ja määritä sitä virtaa, mikä niiden läpi saa mennä, niin se tuppaa tuhoutumaan. Piirretään tuohon tuolle.
miten se ledi oikein sitten? Piirrosmerkki on ton näköinen, että siinä on... nuoli, että sieltä tulee jotain ulos. Ja toi vastus on se etuvastus. Ja sillä me määritellään sitten, että paljonko me otetaan sitä valvoimaa sitä ledistä ulos. Elikkä monellakin ledillä on määritelty, paljonko siihen kannattaa laittaa, että siitä saa hyvän valonmäärän ulos. Ja sitten me lasketaan sellaisella laskukaavalla, eli otetaan huomioon se kynnysjännite, mikä ledillä on, ja sitten tämä kokonaisjännite tässä, ja sitten se virta, ja ihan oomin lailla pystytään sitten laskemaan se vastuksen arvo. Eli etuvastus on siinä. Ja täällä me rajoitetaan sitten, että siitä ei pääse muuta kuin se 30 milliampeeria esimerkiksi menemään sitten se netin läpi, eikä se tuhoa. Semmoinen on. Ledin kytkentä ja etuvastuksen tarkoitus. Sitten on tämmöinen komponentti kuin C-energiodi, hyvin myöskin yleinen virtalähteissä. Ja Zenerin ylivaikuttava jännite ei juurikaan muutu, vaikka sen läpikulkeva virta muuttuisikin. Zener-diodia käytetään jännitteen tasaajana, eli stabiloijana. Zener-diodi kytketään aina estosuuntaan. Ja virtaa rajoitetaan etuvastukseen. Jos me lisätään tähän virtalähteeseen, niin tuo Zeneri. Se on esimerkiksi joku 9 voltin Zeneri, niin se takaa sen, että tästä mittaamalla niin saadaan ainoastaan sitä 9 volttia. Nyt me nähdään tuolla alakuvassa, että on jo aika hyvä tasoista tämä meidän virtalähteen jännite. Kokeissa joskus kysytään tästä Zeneristä, eli mikä sen tehtävää ja miten päin sitä kytketään. Eli nimenomaan tämmöisiä kysymyksiä siellä tulee. Jännitteen tasaajana sitä käytetään. Olisiko tuon treenerin toimintaperiaatteen kerran? Tarkemmin. Se on, no, tuon päästösuuntaan aivan normaali diodi. Joo. No, normaali diodi kynnysjännitä, mutta sitten sieltä löytyy estosuuntaan niin kuin vastaava päästöalue, jossa se vyöry, eli alkaa päästämään uudelleen. Oliko se Laplace nimi on joku tuota 30 vuoden takaa muistin sopukoista tulee semmoinen. Mä mietin kanssa. Yöryilmiö. Joo, eli se päästää läpi sitten, se ikään kuin tulee semmoinen läpilyöntiilmiö, se on ihan oikein. Eli silloin kun se ylittää, se, jos se oli 9 voltista puhuin äsken, niin se päästää loput läpi itsestään. Eli sillä tavalla se estää sen, että se jännite ei pääse tänne. Sitten aikaa tunnelidiodi oli vielä erikseen. Joo. Mutta Zenerin idea on just se, että se on justiin sen, se päästää niin kuin nurin perin läpi sitten sen ylimenevän osan. Ja sillä se takaa sen. Se ei pääse tänne tuosta eteenpäin. Ja sitten toi etuvastushan on sitten se, mikä määrittelee sen. Tavallinen diodikin päästä, mutta sen jälkeen se päästää pysyvästi. Niin, tämä toipuu siitä vielä, tämä seinään. Sitä mä en muista, mikä ero seostuksella on. Nämähän on puolijohteita, tuo eri tavalla seostettu zenerit ja nämä ominaisuudet saadaan puolijohteita. Joo, tämä on epäpuhtaampi ja ainakin jollain eri atomeilla seostettu. Joo. Eli sehän on piitä ja siihen sitten laitetaan erilaisia muita komponentteja sekaan, germaniumia ja kaikkia muita. En muista ulkoa nyt, mutta kumminkin taisi olla höyrystämällä, että jotenkin tällä tavalla se tehdään se systeemi.
on aika hienoa tekniikkaa näiden puolijoiden kiekkojen tekeminen ennen kuin niistä tehdään se komponentteja. Senneri tuli joskus 70-luvun loppupuolella. Taisi tulla jo. Tuli aikoinaan, mä itse opiskelin 70-luvun puoliväri eläkkeen, ei tullutkaan sen tekeksi. Silloin oli justiinsa näihin käyttöön, se oli ihan uutta silloin. Joo. Mutta nämä on hyvin yleisiä tämmöisissä pienemmissä virtalähteissä. Saadaan mukavasti tasaisuutta. Mitäs kello sanoo? Kello sanoo tolle. Lopetettaisiko me tähän ja katsottaisiin, mä toin tuossa vähän kirjallisuutta ja toin yhden mittarinkin, voitaisiin katsoa vähän tuosta antennimittaamista. Ja pidetäänkö pikku tauko ja sitten katsotaan noita mittareita.